Vaikka tuntuisi, että se lähtee sillalta alas. Vielä teet. Peruna kiisseliä. Pöksyy. Silmä. Se lähtee ulos. Näin miten Häkkinen antaa autolle turpaa. Koska mä oon aina halunnut kokeilla huumeita. Mä oon ollut Suuperi Mikan kyydissä, kun se on ollut testamassa hevoset. Kysy. Hieno homma. Lolly. Keventää, et vaikka. Mäki. Vauhtia. Mä en ole ikinä päässyt kauvalle. Katsotaanpa vaihteeksi. Vielä teet tätä liikettä, se ampuu, kato silmä. Se sinyppylämpäällä. Häkkinen antaa autolle tunkkaista sisäilmaa. Ja Sora lentää, mutta... Katsotaanpa vaihteeksi, miten Tommi... Lolli visitti Keski-Suomeen onnistui. Lisäksi Mika joutui ottamaan Mika Häkkisen. Koska mä oon aina halunnut kokeilla... Kysy. Mika kumautti Tommin harjoitusauton eduskuntaan. Vähäisiksi, mutta henki saattaa olla, että jatkossa Lotus-talli suhtautuu rallikokeiluihin aikuisena ihmisenä.